ajateltiin tehdä sillä tavalla, että yksi kokonaisuus kuulutetaan kerrallaan lavalle ja sitten he keskenään jakavat. Eli ensimmäisessä menee aika tavalla kristillisesti 20-20 ja 20, noin jaot. Mutta ennen kuin me aloitetaan, niin muutama ilmoitusluonteinen asia. Yksi ilmoitusluonteinen asia on se, että sieltä tuoleilla on tämmöisiä Suomen mielenterveysseuran lappuja, mihin me toivotaan, että vastaatte. Jos haluaa vastata monenväriseen, niin sopii oikein hyvin. Ja niitä voi jättää tuohon sivupöydälle, niin me katsotaan, mitkä on tämän päivän tunnelmat. Tänään vietetään mielenterveyden teemapäivää, asunnottomien teemapäivää ja Aleksis Kiven päivää. Ja jotta päästään kulttuurillisesti ja fiksusti alkuun tässä meidän päivässä, niin otetaanpa pikku pläjäys kulttuuria eli Aleksista tähän alkuun. Meidän talosta löytyy monenlaista lahjakkuutta. Laboratoriomestari Sissi Maijala esittää teille nyt vähän kiveä alkuun, että päästään perhefiiliksiin. Ole hyvä.